Luodaan tavallinen peruslomake, napsautetaan luo välilehteä ja sieltä lisää lomakkeita. Valitse ohjattu lomakkeen luominen. Taulukot ja kyselyt listasta voit valita, mistä lomakkeen teet. Tässä se tehdään yritysasiakkaat taulukosta. Valitaan kaikki kentät lomakkeelle napsauttamalla siirtopainiketta. Jatketaan seuraava painikkeella. Voit valita erilaisen asettelumuodon lomakkeellesi. Tässä käytän sarakemuotoa. Napsautetaan seuraava. Voit myös valita erilaisia tyylejä. Tyylit sisältävät sävyjä, värejä, viivoja, varjostuksia. Napsautetaan seuraava. Viimeinen vaihe on antaa lomakkeelle sen nimi, josta tulee myös lomakkeen otsikko. Tässä kelpaa suoraan taulukon nimi. Napsautetaan valmis. Valmis lomake näyttää asetteluineen ja tyyleineen nyt tämän näköiseltä. Lomakekenttiä voi vielä muokata, lyhentää tai pidentää tarvittaessa tai siirtää paikasta toiseen. Siirrytään näytä-painikkeesta rakennenäkymän puolelle. Lomakentissä on pakotettu ryhmittely päällä. Puretaan se napsauttamalla kenttien vasemmassa ylänurkassa olevaa pientä neliötä. Nyt saatiin kaikki kentät aktiiviseksi. Puretaan pakotettu ryhmitys, napsautetaan järjestä välilehteä ja sieltä poista. Tämän jälkeen jokaista kenttää voi käsitellä yksitellen. Kenttiä voi lyhentää hiirellä vetämällä. Aina jos kenttiä lyhennetään, pitää lomakenäkymän puolella tarkistaa, että kaikki tiedot varmasti näkyvät kunnolla myös lyhennetyssä kentässä. Postitoimipaikkaa tuosta vielä vähän lyhentää ja vaihtonäppäimen avulla voi napsauttaa useamman kentän aktiiviseksi, jolloin voi kerralla lyhentää useampaa kenttää. Siirrytään näytä-painikkeen kautta lomakenäkymän puolelle ja tarkastetaan, miltä kentät ja tiedot näyttävät. Liikutaan eteenpäin ja katsotaan, että kaikki tiedot varmasti ovat näkyvissä. Kun lomake on valmis, voit sulkea sen sulkemispainikkeesta. Olet tehnyt viimeksi muutoksia, joten voit napsauttaa tallennuksen kyllä-painiketta.